Moi! Mä oon Hansi puhutaan Movistar Bandista ja äsken kävi pieni vahinko, joten mun pitää kohta nyt uudestaan. Joo, eli mä oon nyt täällä mun oikealla ukolla. Mä olin eilen, mä kuvasin. Mä olin sillä mun toisella pulla. Ja laatu on nyt mitä on, koska mulla on iPhone. Ja jos heiluu, niin mulla on tällaiset kuoret. Mä pidän näistä korvista kiinni, niin se tekee tämmöistä liikettä. Että näillä mennään. Joo. Mä piti näyttää se yksi tyyppi, jonka mä itse näytin, mutta se kerkes lähtee. Noin. Hara Katariina. Ottakaa vaikka Fames sitä. Ja pyytäkää kaveriksi. En nyt tiedä, onko siitä tilaa, mutta whatever. Ja sit täällä on tää mun toinen nukko. Sitä ei tarvitse mitään. Voit katsoa nyt lyhäreitä. Tätä voisi ottaa Fames 19 levulle. En saa puhuttavaa, koska... Anteeksi. Mä menen vasta 10, niin mä en nyt kuvata videon, koska kello on vasta 8:30. Tai no, ei nyt edes sitäkään. Niin, että näin. Ja mun aarteja vois katsoa. Joo, nyt sitä mä nyt näytän, mutta mulla on niitä kauhutarina-aarteja. Kaikki varmaan tietää, ketkä on mun kavereita, ketkä on katsoneet mun videota. Niin. Mitäs mun tiedä? Niitä tulee lisää, sit kun mä ehin taas tehdä niitä, koska mulla on nyt ollut vähän kiireitä. Tai no siis kiireitä ja ei ollut aikaa tehdä niitä. Niin mä teen niitä heti, kun mä vaan suinkin jaksan ja pystyn. Ja milloinpas viimeksi mä tein mun helmikuussa. No ei edes kauan aikaa. Mut joo. Nyt varmaan esimerkiksi kukaan muu ei halua, mutta täällä alhaalla näkyy näitä tyyppejä, ketkä on täällä mun kaverissa tällä hetkellä. Kello on 8:30 vähän yli, niin kaikki on koulussa. Jotkut on varmaan kipeänä. Mut tästä tuli tämmönen lyhyt, koska mä kuvasin. Anteeksi, mä oon kipeä varmaan. Kuvasin tätä äsken tässä. Sitten mä vahingossa painoin. Mun polmias on täällä reunassa, missä on tää kamera. Niin on se lukitusnäppäin. Sitten mä painoin vahingossa sitä. Sitten ne meni niinku pois päältä. Mä olin silleen, just. Joo. Mä nyt voi antaa vähän aikaa. Siis kun jotkut sanoo, tai varmaan luulee, kun mä sanon, että jos mä annan niinku erkan, ja mulla on vaikka just 16, niin kaikki sanoo, että sä vaan valehtelet, että sulla on oikeesti, tai se varmaan, että se valehtelee, mutta se haluaa antaa. Niin, todiste, mulla on vain 3, mutta se on näin helvetin huono laatu. Mulla on 3000 starkoissa. 3 timua ja 1000 skarskointtia. Starkoissakin mä säästän, koska on tullut tuhlailtua taas kerran. Joo. Mä oon yrittää silleen, että mä säästän timuja pahan päivän varalle, mutta ei se ikin onnistu. Mä aina tuhlaan ne. Mut mä viime jaksossa näytin mun pesut. Heilupas. Kauheasti. Ja mulla on yksi pesupaikka vapaana, mutta mä en ota siihen ketään vaan. Et mä vähän nyt harkitsen. Sitten mä näytän tän. Mä en ole välttämättä näyttänyt tätä, mä en nyt yhtään muista. Mut. Joo, tää on mun paikasta. Joo. Mä en muista, onko mä näyttänyt tämän, mutta mä olisikin näyttänyt. Että tässä näin.
Ja mun nuoret, että tästä tuli näyttää. Tässä oli kuitenkin tämmönen 5 minuuttia, vaikka mä ajattelin niin semmoiseen lyhyeseen, pikkuiseen pätkän tätä nyt kuvata, mutta hei ihmiset